Mikkonen. No Mia Henriksson täällä, hei. Kuule, soitan Aalto-yliopiston täydennyskoulutusyksiköstä ja lähetin tässä pari päivää sitten sinulle sähköpostia koskien tätä johtajuusprojekteissa koulutusta. Oletko kerinyt tutustua asiaan? Kuule, noita sähköposteja tulee niin paljon. Mä oon kyllä tässä koneen ääressä, niin venas vähän mä yritän tuosta etsiä sähköpostista. Niin, milloin se kurssi olikaan? Kuule, kurssi on syyskuun lopulla tuossa 24.9. ja siinä on 2 sellaista 2 päivän jaksoa. Okei, mikä sen kurssin hinta oli? Kurssin hinta on 2950. No niin. Osaatko vielä kertoa lähemmin, ketä siellä on kouluttajina ja mitä se kurssin ohjelma oli? Kuule, joo. Oikeastaan itse asiassa avataanko videoyhteys, niin vähän pystytään lähemmin tutkimaan tätä asiaa. Mitäs mieltä olet siitä? Joo, sopii. Mitäs minun pitää tehdä? Kuule, mene osoitteeseen nesenta.fi kautta yhteys kautta video ja valitse sieltä se palvelu 1. Joo, pieni hetki. Ja sitten seuraavaan siellä olevia ohjeita. Selvä. Noin. Löytyykö se sieltä? Löytyy, pieni hetki. Olen jonossa. Selvä juttu. Mä täältä yhdistän sinut. Noin. Kohta pitäisi näkyä kuvaa. No niin, heipä hei. No niin. Näytän sulle nyt vähän lähemmin tietoa tästä johtajuuskoulutuksesta. Näetkö? Kyllä näkyy. Miltä se vaikuttaa? Joo, kyllähän tää ihan hyvältä vaikuttaa. Joo. Vielä sellainen kysymys, että syyskuun loppu tulee aika nopeasti. Milloin se olisi seuraava koulutus ja voiko siihen kurssin sisältöön vaikuttaa itse? Kuule, odota hetki. Miten olisi? Otetaanko tähän keskusteluun mukaan vaikka Niina Talkvist tuolta Aalto Prosta? Sopiiko se sinulle? Sopiihan se. Joo, eli kutsutaan Niina mukaan. Odota pieni hetki. Kuuluuko ja näkyykö Niina? Terve Niina. Tervehdys Mia, näkyy hyvin ja Joo. kuuluu samoin. Tässä on Esa Putkonen, joka haluaa vähän lisätietoja tästä mahdollisista tulevista johtajuusprojekteissa kursseista. Tervehdys Esa. Terve Niina. Terve. Kuule, sellaista mä olisin halunnut kysellä, että tuo syyskuun lopun koulutus, kun tulee aika nopeasti, niin milloin järjestettäisiin seuraava koulutus ja voiko siihen kurssin sisältöön jollakin tavalla vaikuttaa? Jos meidän organisaatiosta tulisi vähän enemmänkin osallistua kurssille. No, tuokin hyvä kysymys. Meidän seuraava kurssi todella alkaa tuossa syyskuun lopussa, mutta sitä seuraava kurssi ajankohtaa ei ole vielä vahvistettu, mutta uskoisin, että se on tuossa ensi keväänä maalis-huhtikuussa suunnilleen ja näin, mutta montako teitä sitten osallistuisi? Meitä voisi olla jopa 12. No se on jo sellainen määrä, että voimme miettiä teille ihan räätälöidyn kurssin järjestämistä. Ja voisin oikeastaan näyttää sinulle ihan tämmöisen räätälöidyn koulutusohjelman ja katso sitä sitten tarkemmin. Tämä on aika samantapainen kuin tuo meidän peruskurssikin tuossa. Näkyykö teille tämmöistä? Joo, täällä on Esa Saarinenkin. Joo, meillä on erittäin hyviä luennoitsijoita. Joo. Voisiko me tavata asian tiimoilta? Kyllä, sekin sopii, mutta oikeastaan ehdottaisin, että teen sinulle nyt tämmöisen tarjouksen yrityskohtaisesta ohjelmasta ja sitten sovittaisikin uusi tämmöinen videoyhteys, jolla käydään tarkemmin läpi tätä ohjelmaa. Kyllä se sopii. Ja meidän kalenterista löytyy ihan tämmöisiä vapaita aikoja, käyt sieltä vaan varaamassa sinulle sopivan ajan.
Selvä juttu, niin minäpä käyn varaamassa ja otan meidän samaan palaveriin meiltä sitten useamman henkilön. Niin. No se kuulostaa erittäin hyvältä. Sehän toimii tällä systeemillä mainiosti. Eli tehdään näin ja sinä varaat aikaa ja palataan sitten asiaan. Selvä juttu. Ei muuta kuin hei vaan Esa ja Mia. Terve, terve. Hei. Mia, taidaanpa tehdä niin, että otan tämän syyskuun koulutuksen itselleni ja katsotaan sitä toista koulutusta sitten myöhemmin tuon Niinan kanssa. Joo, kuule, tämähän kuulostaa tosi hyvältä. Asia selvä, laitan sulle vahvistuksen tulemaan sähköpostitse ja kuule Esa, kiitos tilauksesta. Kiitos, hei! Moi moi!